Tervehdys hyvät katsojat ja tervetuloa meidän Halloween-spesiaalivideo osa 2 pariin. Olemme nyt parhaillaan Linnanmäen Viikissä. Mut ei sieltä tunnu, että olisi niinku syksy. Täällä on plus 20 astetta. Et lämmintä on. Ihan Ihan kuin olisi kesä. Ei tunnu yhtään syksyltä. Seuraavaksi menemme Mustekalaan. Nyt oltiin kaapyöryksissä. Joo. Tähtiä näkyy. Miljoona kappale. Ja mä näen sut monena. Niin minäkin. Olemme saapuneet taas ruokatauolle Lintsiburgeriin. Arvaatteko, mitkä ateriat me otettiin? Kanahalloumi. Joo, kanahalloumi. Tuttu ja turvallinen, Jep. mutta niin herkullinen. Kyllä. Eikä sitä pienen ranskissa. Ai niin. Pippurit on unohtu. No. Nyt alkaa ilta pimentyä ja päästään sinne kauhun tunnelmiin. No siinä on Pietarilla kokoa. Tässä on kanahalloumi. Joka ilta. Leviävä. Leviävä. Ei ole. On se leviävä. No, salaatti vähän karkas. Joo, nyt on karkaavia salaatteja. Mut vielä toi itse kana ei oo parannut. Ihan kun mä näkisin, että toi vähän liikkuisi. Toi hamppari. Sinne taas. Selvisi. Siinä on Ei onnistunut tänäkään vuonna. Sitten on minun kanahalloumi hampurilaisen vuoro. Tämän näköinen. Ulkona lelulaatikon lelut menivät ilmeisesti taululle. Mäkin sanon 5/5. Hyvää jälleen kerran oli. Tänään oli Ilveksellä taas peli niin kuin viime vuonna. Mitäs vastaan Ilves pelasi? Pelikanssia vastaan ja Pelikans voittaa ottelun. Pelikans johtaa 3-1 ja 3 sen ajan.
Onks huomenna kausipeli? Joo. Ketä vastaan? Turun Palloseura, eli TPS Ilves. Parempi onni huomiseen. Kyllä. Seuraavaksi Zombipujalle. Onpas söpö kissa.
Taas selvittiin zombikujasta ainakin toistaiseksi. Seuraavaksi Manalaan. Pieni pala ei haittaa. Ei haittaa. Stopp. Sitten hän pysähtyy. Joo, nyt jätetään. Meillä on paljon siellä. Ei ollut lapsen onneksi. Lintsipäivä 2 voi alkaa.
Mitäs Moro koittaa? Monster Oil masipappa. Onnea matkaa, rakas. Tossa hollilla. Pikkasen vielä. Se ei jaksanut nostaa sitä. No. Se ei jaksa nostaa. Right, yeah. Ei se jaksa sitä. Ei voittoa tällä kertaa. Ja mä haluan edelleen koittaa tota veijarikissaa. Thank you. Toivotan sen Moro onnea. Kiitos Moro. En mä jää tota nyt tarkoittanut. Tuli vasta ensimmäinen. Se ottaa niinku päähästä. Se ei ota tosta noin. Ja mä kokeilen tota niinku kauheesti haluaa. Ei voittaa tälläkään kertaa. Nyt minä kokeilen tätä veijarikissaa. Onnea rakas. Se nosti sen. Try again. Thank you. Se on niin lähellä. Se haluu, no siellä. Thank you. Se on niin lähellä. Se otti siitä toisesta kiinni, toinen pilasi sen. Nyt se oli taas löysä. Nyt se meni aika huonosti tohon noin. Try again.
haluaa. Kato. Huomaatko sinä silmät ja suu ja nenä? No niin, nyt sitten taas ruokatauolla. Ja tällä kertaa emme ole tuolla Lintsiburgerissa. Mikä sitä on? Moru ei muista. Ei muista. Tää oli niin hauska nimi kuin Hurlum Hei. Niin Hurlum Hei ravintolassa. Joo. Olemme Hurlum Hei ravintolassa ja tilasimme Eekviikin teemaan sopivat hampparit. Zombie Pocket. Kyllä. Ja annos näyttää tältä. Ja Murulla on samanlainen annos. Joo. Ja nyt on 100 varmaa, että hamppari ei leviä. Jep. Koska tätä syödään Haarukalla. Hyvä metsä. Niin. Sitten testataan ranskiksia. Ei oo kierreranskiksia nyt. Ja sitten testataan hampurilaista. Tai itse asiassa, jos tarkkoja ollaan, niin tää ei ole hampurilainen. Tää on tehty simpukan muotoiseen leipään. On hyvää. Oo. Vai mitä mieltä kuultaa? Hyvä. Ai niin. Ja sitten me otettiin tämmöset lintsilasit. Mitä saa itse pitää. Ja testissä on Pepsi Max mansikka. Muru. Joo. Maistuu mansikka. Minkäs arvosanan kulta antaa Zombie Pocketille? Mitä mä sanon 5/5? Mäkin sanon 5/5. Hyvää oli ja siinä oli sopivasti potkua. Kyllä. Mutta ei liikaa. Ei liikaa. Ja tosiaan tätä ei saa muuten, vaan pelkästään Eekviikin aikaa, koska tää on Eekviik-teema. Joo. Mutta tosiaan hyvää oli. Jep. Sitten seuraavaksi lounastamaan zombien kanssa. Terve! Mitäs teillä on tarjolla? Herkullinen käsi. Ja aivojakin. Mitäs suotavaa? Kiitoksia herkullisesta ruuasta.
zombikujalle. Moi! Yeah! Terve taas! Me nähtiin eilen. Se on kamera. En tullut zombien syötäväksi, vaikka se oli tosi lähellä kyllä. Seuraavaksi Manalaa. Hieno pääkalloon. Joo. Se on kamera. Ovatpa ne kiinnostuneita hirveästi kamerasta.
nähdään kohta. Ei taaskaan voittoa. Olemme saapuneet kotiin. Millainen Eek Week-reissu Kullalla oli? 5/5 karmivaa oli. 5/5 karmivaa oli. Eli perjantaina, kun me mentiin sinne, niin oli kyllä kesäinen ilma. Joo, kesäinen oli. Lämmintä oli. Eikö se ollut? Kyllä se oli 20 astetta. 20-25, siltä välillä. Ei se mun mielestä ihan niin paljon ollut. Mun mielestä se oli 20 astetta. 22. No, veresti 20. 22. Minun puhelimen näyttö sanoo 22 astetta. Selvä. Ei vaikuttanut yhtään, että olisi syksy tullut. Joo, ei. Vaan että oltaisiin edelleen kesässä. Jep. Tää on harvinaista kyllä. Kyllä tämä on harvinaista. Ja totta kai väkeä siellä riitti silloin perjantaina. Ja sitten lauantaina oli sitten sateinen ilma. Mutta ei se loppupeleissä paljon satanut. Joo, ei. Että se sade alkoi siinä 7 aikaan, kun se alkoi se sade ja loppui siinä 8 aikaa. Tai se ensimmäinen sade, sehän tuli... Ai niin, perjantaina tuli se eka sade, tuli 7 aikaa, loppui sitä 8 aikaa ja sitä lauantaina se sade alkoi. Kun oltiin maisemajunassa. Joo, eikä päästiin Lintsille siinä 5 aikaan, niin silloin satoi vähän vettä, mutta... Kun päästiin maisemajunasta. Niin se loppui, et se ei kestänyt sen muutaman minuutin. Joo, perjantaina mä kävin meidän kuvaajan kanssa tuolla pahuuden leikkikentällä. Eli se oli toi taikasirkus, joka oli muuttunut kauhukohteeksi. Kulta ei sinä päivänä käynyt kauhukohteissa. Joo, en käynyt. Halusit vaan hengailla siellä ulkopuolella. Joo, ja mä ajattelin sillä, mä pyörin siellä maisemajunassa, mä ajattelin, jos sinne sattuisi tulee toi Pelle näytteli, että sattuu tulla maisemajunan kyytiin, mutta... Eli saattoväki. Eli saattoväkeä mä vähän siellä kaipailin sinne maisemajunan kyytiin, mutta eipä tullut ajelulle mukaan tällä kertaa. Mitä me seurataan. Jep. Menkää ehdottomasti seuraamaan. Saattoväkeä. Joo, Instagramia ja TikTokia. Jep. Sieltä ainakin löydätte. Joo. Ne on olleet
viime vuonnakin siellä, niin Joo, viime vuonna ne oli huvittavia ja tänä vuonna ne oli vielä huvittavampia kuin viime vuonna. Vois näin sanoa. kun oliko se lauantaina vai sunnuntaina? Sunnuntaina? Mitä sä nyt piti sunnuntaista? Ei kun siis perjantaina, oliko se perjantaina vai lauantaina? Kun me mentiin sille pääportelle, niin meitä oltiin jo vastassa Se oli siellä. perjantaina, kun me mentiin siellä 3:30 aikaa, oltiin siellä, tai siellä 4 aikaa oli Lintsiä vai? Sanotaan sen 4:30 oltiin Linnanmäen siellä pääportilla, niin siellä se saattoväki oli vastassa, että se oli 2 pelleä alhaalla ja 1 pelle siellä, missä otetaan sitten nämä QR-koodit sitten luettiin, niin se oli 1 pelle kanssa siellä ylhäällä ja Eli paikkavaraukset. eikä missä paikkavaraukset otettiin, niin se oli 1 pelle vastassa sitten ja sitten 1 pelle tuli sitten meidän taakse vähän pelottelemaan, että minkäs teet? Ja päästiinhän me kans lääkärin tarkastukseen. Joo, päästiin, se oli hauskaa se. Mutta se ei ole meidän reseptiä. Se oli vähän surullinen tapaus kyllä. Että tarkoittaako se nyt sitä, että me oltiin terveitä? Todennäköisesti joo. Kun me ollaan kyllä nähty, että se tohtori kirjoitti reseptejä joillekin. Joo, niin ja se kirjoitti joo. Mutta meille ei. Joo, ei. Tai sitten se tarkoittaa sitä, että ei ole meille parannuskeino. Niin, sekin voi olla. Niin, Ninjakin kommentoi siellä takana. Joo. Joo. Ja sitten nähtiin niitä AV:tä, niitä kreivittärejä ja herttuattareja. Joo, niin nähtiin joo. Ja sitten nähtiin noi lelulaatikon tyypit. Joo, se oli lelulaatikon tyyppejä, se oli karhu. Apina. Sitten oli se soittaras ja Joo, se. soittaras ja oli 2 pitkää kaveriakin oli siellä. Joo. Toinen oli, oliko se napit ja sitten reikäinen suu ja toinen oli vähän niinku luurankona siinä. Ja se luurankotyyppi yhden kerran säikätti, mutta kun mä en huomannut, että se oli siellä tolpan takana siellä lähellä, missä noi pelit on, niin yhtäkkiä vaan pitkä käsi tulee mun naaman eteen. Kun mä olin keskittynyt siihen mollaan. Sieltä löytyy mollakin. Mollakin löytyy, joo. Ja he ovat Tip Top Walkersia. Joo, Ja me seurataan myös heitäkin. joo, Menkää seuraamaan joo, Instagramista tai TikTokista. joo. Ja sitten totta kai nähtiin verenhimoisia zombeja. Kyllä. Ja se oli vielä silleen huvittava se lauantai, että me oltiin kuvaamassa saattoväkeä. Siinä Eli niitä pellejä. niitä pellejä justiinsa ja sitten yhtäkkiä vaan käännyttiin ja huomattiin, että zombihan oli meidän takana. Sitä voi sanoa terve, että otas pari kuvaa tuosta zombista. Niin, ja kävinhän mä heidän kanssa lounaalla. Joo. Tai illallisella. Joo. Siellä oli tarjolla aivoja ja käsiä. Kyllä. Ja sitten nähtiin ne Manalan tyypit. Joo, ne oli kans hauska ne Manalan tyypit, joo. Ja noitia nähtiin ja sitten sähisevä avaruus oli jo. Joo, se sähisi oikeesti. Kuulosti melkeinpä kissalta. Joo, mutta pelottavammalla tavalla kuin kissa. Joo. Karmi vaan. Mutta nyt sitten se kysymys kuuluu tähän väliin, että mikä oli Kullan mielestä pelottavin hahmo Ikvikillä? Nyt heitit kyllä pahan. Jos sellaista kauhukohteita, vaan pelkästään ne näyttelijät, jotka siellä ulkopuolella oli. Eli ulkona olevat Joo. hirviöt. Joo, ulkopuolella olevat hirviöt nimenomaan. Nyt heitit kyllä pahan. Kyllä mä sanoisin, että kyllä ne zombit oli aika karmivia. Joo, kyllä ne zombit oli joo. Mä oon ihan samaa mieltä.
Ja kauhukohteesta totta kai sitten ne avaruusoliot. Niin. Kun näytti, että niillä olisi niinku luurangot tässä näin. Joo. Se... Miksi tätä kutsutaan? Kylkiluut tässä näkyy. Joo. Ja sitten lamppu siellä sisällä. Joo. Niin tosiaan mä olin meidän kuvaajan kanssa perjantaina että lauantaina siellä pahuuden leikkikentällä. Ja siellä oli vaikka minkälaista karmivaa henkilöä. Ja kuumattavaa oli se, kun se vaunu liikkuu sairaan hitaasti ja kun se kääntyy siellä pimeässä. Ja yhtäkkiä tulee siihen vaunun eteen säikyttelemään. Ja meiltä yritettiin repiä kanssa hampaita. Oh. Ja mallailtiin meidän jalkoja. Joo. Ja sitten lauantaina me mentiin yhdessä yhteen kauhukohteeseen me kaikki 3. Ja tietenkään siellä ei valitettavasti saanut kuvata. Me oltais ilon mielin kuvattu teille, jos olisi saanut, mutta kun ei saatu. Haluatko kulta kertoa, missä oltiin silloin lauantaina? Kauhutivoli. Joo, se ei ollut ihan tavallinen tivoli. Juu, ei, että siinä tuli muutama semmoinen pelästyminen tuli. Niin kun astaa sinne kauhutivoliin. Eli sinne telttaan. Se oli kuin labyrintti, niin, tai semmoinen niin pieni labyrintti, mutta ei sinne eksy. Niin eka tulee seinä, ja sitä kautta tuli pelle. Hauska pelle oli. Niin, ja olihan siellä ennustaja, joka ennusti meille Joo. onnenpyörästä. Joo, mutta en mä tiedä sitten, miten se onnenpyörä siinä meni sitten. Että ei se mitään voitettu. Sitten se oli narunveto. Tai kyllähän me voitettiin sellainen nalle, mutta ei saatu pitää sitä. Joo, niin. kyllä. Ja narunvedosta ei saatu myöskään Voittoa. Niin. Mikä on harvinaista, kun yleensä narunvedosta saa voittoa. Ja sitten siellä oli hyvä yksi pelle, joka oli silleen, että nam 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 Joo. nam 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 nam. Se oli hauska pelle. Joo. Ja joku yritti myös soittaa mulle. Joo. Tosin irtokädellä. Karmivaa. Joo. Nähtiinkö me siellä se direhtööri? Joo, se tuli vastaan siinä alussa ja se on vielä siinä tälleen näitä ting, ting, jollain koukulla siinä se oli. Mutta ehdottomasti mä sanon sille kauhutivolille 5/5. Mä on 5/5. Kyllä se oli paras kauhukohde mun mielestä. Kyllä ja huvittava. Joo, se ei ollut liian pelottava kyllä. Eli jos se on ensi vuonna vielä siellä, niin vois mennä uudestaan. Kyllä, sinne. kyllä. Sai kyllä nauraa kanssa. Kyllä. Säikyttämisen lisäksi. Joo. Mutta kauhukohteisiin Linnanmäki teki uudistuksen, että jokaiseen kauhukohteeseen pääset vain kerran. Joo, ja tosiaan ne teki silleen, että ne merkkas rannekkeeseen ton kirjaimen. Ja sen perusteella ne näkee sitten, että oot sä käynyt siinä jo, Niin. siinä kauhukohteessa. Jep. Toi kauhutivoli, se oli V. Joo. Joo, V. Ja sitten toi pahuuden leikkikenttä oli S. Joo. Sitten mä kävin vielä ton meidän kuvaajan kanssa lauantaina tuolla Kammokujalla. Ja siellä oli sellaisia kummituksen näköisiä tyyppejä. Siis, mistäs kauhuleffasta se on? Oliko se Kaunastako se oli? Kun mä en oo ite kattonut hirveästi kauhuleffoja. Kumminkin sellainen niinku valkoiseen kaapuun pukeutunut naishenkilö, millä oli sitten mustat hiukset. Niitä oli yhteensä 3 siellä. Niin. Ja se ei meinannut päästä meitä ulos se viimeinen siellä. Niin. Tuli meidän eteen.
Ja edelleen meillä on huonoa tuuria kourakoneiden kanssa. Ei tullut voittoa. Lähellä oli, mutta sitä ei lasketa. Ei niin lasketa. Niin, muutaman kerran se otti, mutta... Tiputti melkein saman tien. Joo. Veijerkissa oli todella lähellä, mutta se ei jaksanut. Mutta ei me tyhjin käsin sieltä lähdetty. Ei. Nimittäin me kilpailtiin kolmisten pumputin kilvassa. Eli siinä on semmonen kuumelmapallo ja sun pitää pumpata niitä. Ja ne lähtee sitä mukaan pikkuhiljaa ylöspäin ja se, joka kerkee ekana ylös, niin se voittaa. Ja tosiaan me ei kuvattu sen takia, koska meidän toi kuvaaja halusi kans osallistua siihen, niin. Mutta voiton siinä vei minä. Minä vein voiton pumputissa. Jee! Ja minä voitin tämmösen vihreän yksisarvis pehmolelun. Ja me kilpailtiin kanssa toisessa pelissä. Nimeltään Derpy. Joo. Ja meitä oli 3+1 tyyppi. Kyllä. Ja sen takia me ei kuvattu sitäkään. Mites siinä kulta kävi? Minä voitin. Jee! Jee! Siellä tuli palkinnoksi siili. Tämmönen söpö tuhisia. Ja edelliskerralla, silloin kesällä, niin Topi voitti narunvedosta sen herkkusetelin. Mihin sä kulta käytit sen? Piti hommata 5 metrilakua. Ja mauthan oli kirpeä omena. Tosi kirpeä omena. Noita pilli. Tosi kirpeä mansikka. Onko se kirpeä kola? Joo. Ja oliko sitten... Joo, kirpeä vadelma. Joo, kyllä. Siinä oli ne maut. Ja me ollaan syöty jo ne, mutta minkä arvosana annat niille kaikille? 5/5. Joo, mäkin sanon 5/5. Kaikki oli hyviä. Kyllä. Mut osaatko sanoa kulta, mikä olisi sun lemppari niistä 5? Eli tosi kirpeä mansikka, tosi kirpeä omena, kirpeä vadelma, kirpeä kola vai noitapille? Kirpeä kola. Okei. Mun suosikki oli taas noitapille. Joo. Mut kaikki oli kyllä hyviä. Joo. No, miten Linnanmäki oli Kullan mielestä onnistunut tässä Eek-Weekissä tänä vuonna? Hyvin oli onnistuneet. Joo. Ite kans tykkäsin. Ja ehdottomasti ensi vuonna täytyy päästä uudestaan. Kyllä. Se, mitä näissä reissussa minä inhoon, on se, että aika menee liian äkkiä. Joo, se on huomattu jo. Se on ihan sama, että ollaanko me Kouvola päiväreissulla vai ollaanko me tuolla Eek-Weekillä 2 päivää. Niin se onkin silleen, että ohi, meni, loppu. Menee liian äkkiä. Niin menee, se on ihan sama missä sä oot, se menee ihan liian nopeasti. Joo, Se ärsyttää. niin ärsyttää. Mutta ei auta kuin ottaa ensi vuoteen. Ja vielä tähän videon loppuun. Me osallistuttiin Onnibussin arvontaan tuolla TikTokissa. Eli joka maanantai Onnibussilla on arvonta, mikä kaupunki tai kunta tai nähtävyys. Niin meillä arpa-onni osui kohdalle ja me voitettiin yksi lippu, menopaluu-lippu Onnibussin vapaa-valintaisella reitillä. Ja me ajattelimme unboxata tämän
kirjekuoren. Eli me ei olla avattu tätä vielä. Ja tämähän ei ole siis kaupallinen yhteistyövideo. Ei ole kaupallinen yhteistyövideo, ei missään nimessä. Mutta me haluttiin teidät mukaan tähän unboxaukseen. Jep. Katsotaan mitä täältä löytyy. Lahjakortti. Oikeuttaa yhden hengen yhden suuntaisen matkaan Onnibussilla. Varaa matkasi onnibus.comissa. Ja tässä on sitten varauskoodia. Tätähän mä en näytä sitten teille. Mutta menopaluuliput. Mutta täältä löytyy jotain muutakin. Suomi on Onnibussi matkan päässä. Onnea Onnivisan voitosta. Terveisi Onnibussi. Tämmönen postikortti. Joo, monen maaseudulta otettu kuva. Joo, tai jostain metsästä. Niin. Täytyy sanoa, että en kyllä tunnista mistä päin. Joo, ei mitään tietoa. Suomea. Ei mitään tietoa. Sitten täältä löytyy tämmönen. Epäilen, että on huulirasvaa. Joo, niin mäkin epäilen huulirasvaa. Joo. Joo. Huulirasva. Vanilja tuossa. Ja täältä löytyy vielä jotain. Yksi tuote. Tää on tämmönen, mikä voi laittaa matkalaukkuun. Kirjoittaa nimi ja... Joo, kirjoittaa nimen siihen matkalaukkuun. Joo. Joo. Laittaisi kato siihen roikkumaan siihen matkalaukkuun ja kirjoittaa siihen. Jep. No niin, siinä oli meidän tämän vuoden Halloween-videot. Peukuttakaa, jos tykkäsitte videosta. Tai jos pelkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanava. Niin olette turvassa kaikilta kummituksilta ja muilta hirveiltä. Joo. Ja painakaa kilikelloa, niin saatte kaikki ilmoitukset. Ja seuratkaa meitä myös Instagramin puolella. Tiedot löytyy tuolta alhaalta. Ja me halutaan kiittää vielä kaikkia näyttelijöitä niin Särkänniemestä, Etälinnanmäeltä, Kyllä. Saattoväkeä, Tip-Top Walkersia, Teatteri Tuiketta ja kaikkia mahdollisia, jotka olivat mukana tässä toteuttamassa. Kyllä. Ilman teitä näitä videoita ei tulisi. Ei tuliskaan. Ja me näemme sitten seuraavassa videossa. Hyvää Halloweenia! Moi moi!